Eli huomenta vaan sanotusti. Tässä niin sanotusti huomenta vaan. Tai no miten tän nyt sanois, eli onko se iltapäivää, kattokaas kelloa. Kello on kohta yli 3 ja ihan ei olekaan muutama minuutti sitten, ei edes sitäkään mä oon noussut ylös just hetki sitten. Tuli vähän nukuttua taas aika saatanasti, mutta mun kautta mikä olo. Ei oo krapula olo, mutta on semmonen olo, että oikein mahaa möyrii ihan kun tuntuu, että synnyttää. Niin sanotusti on niin hirveä mahavalta ollut, että oikein mahassa möyrii. Että yrittänyt istua tuolla vessassa, jos olisi hirveä paskahätä, mutta ei ole. Koko ajan möyrii semmonen, että tuntuu, että oksettaa kohta, mutta ei tuu mitään. Heti kun mä nousin ylös, kun kello soi, tai kun kello herätti, niin kun herätysääni soi, niin mä nousin ylös. Niin sen jälkeen heti, kun mä nousin ylös, niin alkoi semmonen oikein möyrintä, että semmonen oikein voimakas vihronta mahassa. Ja semmonen yrittänyt juoda kylmää vettä ja sitruunavettä yrittänyt juoda, että se auttais, mutta taitaa olla, että pitäisi saada samariinia niin saatanasti, mutta kun ei sitäkään ole. Eikä ole jaffaa, joka auttaa ainakin. Sitäkään ei ole, eikä tämmöstä mitään tämmöstä helpotusta ei ole, mutta hyvät ilmat tänään. Tänään on vähän pientä pakkasta, mutta tuulee taas niin saatanasti. Heti kun on pienet pakkaset, sitten tuulee niin, että selkäpinta karmii. Sitten kun menee ulos, niin mähän jäätyy melkein nämä videokamerat sinne ulos, kun tuulee siihen malliin, että on niin kylmä, että Joo, täytyy yrittää karvistella sitten tää päivä tommosessa hirveässä paska-alotilassa, mutta tämmöisessä ihan kun oikein synnyttäis kunnolla. Semmonen hirveä polte on, että ei voi mitään. No kyllä se tästä. Yritetään nousta taas voittoon tässä, että näihin kuvia näihin hirveisiin oloihin täältä.